armo ja rauha teille kaikille. Rauha. Kiitos vaan, kun sain tulla vanhojen asioiden kanssa teidän kanssa puhumaan. Ja vähän niin kuin eräs pikkupoika sanoi, kun kysyttiin, mitä siellä ne kokouksessa puhui. Joku vanha juttu oli siellä esillä. No. Äkki ajattelen, se on vähän sitä, koska me ollaan nytkin yhdessä muutaman tunnin verran tässä ja me viivähdämme Pietarin kirjassa. Se on vanha tuttu kirja. Se on aikanaan tullut käsiteltäväksi jossain vaiheessa siellä, kun Pietari sai vaikuttaa ja elää aikanaan, niin hänen tuommoinen voi sanoa, elämänsä päättyi aikanaan vuonna 67 jälkeen Kristuksen taivaaseen astumisen. 64 vuonna hän kirjoitti tämän kirjeen ja kirjan, jota me yhdessä tässä tutkimme, mutta lähtökohdaksi kuulijat otetaan tässä tällainen Paavalin kirje efesolaisille. Ja aluksi hän siinä efesolaisia kannustaa ja antaa tunnustuksia. Ja efesolaisten varmaan tuollainen sisin oikein nousi, kun Paavali antoi tällaisia tunnustuksia heille. Niin kuin mekin tiedämme, että me tarvitaan välillä tunnustuksia. Mutta sitten hän tavallaan kun heittää vasten kasvoja asian siinä, joka jäi varmasti syvästi silloin efesolaisten mietittäväksi. Koska elettiin silloin sellaista vuotta ja vuosia aikaa, jolloin vainot ja muut oli edessäpäin, tiedettiin vakavia asioita tapahtuvan. Ja sen vuoksi hän kirjoittaa tällaisen sanoman sitten kesken tämmöisen ensimmäisen luvun alkutervehdyksessä, ja jossa hän viittaa Paavalilta Jumalan tahdosta Kristuksen Jeesuksen apostoli Efesossa oleville pyhille, uskoville Kristuksessa Jeesuksessa. Armo teille ja rauha, hän tuo esille. Mutta sitten kun hän siinä antaa ylistystä myös siitä, että Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä, joka on siunannut meitä taivaallisella, kaikella hengellisellä siunauksella Kristuksessa. Niin kuin hän ennen maailman perustamista oli hänessä valinnut meidät olemaan pyhät ja nuhteettomat hänen edessään rakkaudessa. Antaa aika monia tunnustuksia, mutta sitten tulee kohta 17 jae ja 19, joka pysäyttää lukijan ja silloin kuulijat. Ja kuuntelepas. Että meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala, kirkkauden Isä, antaisi teille viisauden ja ilmestyksen hengen hänen tuntemisessaan. Ja valaisisi teidän sydämenne silmät, että tietäisitte, mikä on se toivo, johon hän on teidät kutsunut, kuinka suuri hänen perintönsä kirkkaus hänen pyhissään. Ja mikä hänen voimansa ylenpalttinen suuruus meitä kohtaan, jotka uskomme, sen hänen väkevyytensä voiman vaikutuksen mukaan. Ja sä ajattelet kuulijani tässä, että hän on ensin antanut hyvin kohteliaita, hyviä tunnustuksia. Ja sitten hän yhtäkkiä sanoo efesolaisille, että kirkkauden Isä antaisi teille viisauden ja ilmestyksen hengen hänen tuntemisessaan. Valaisisi teidän sydämenne silmät. Aika raju heitto, että hyvin äkkiä tällaiset oppineistot ja hyvin vahvat kirjanoppineet, eli akateemiset ja muut. Ne melkein suuttu varmaan siitä, että tekeeköhän meidät niin yksinkertaiseksi. Ja ne, jotka tiesivät, että uskon elämä on syntyminen eikä harjoitus. Uskonnollisuus on uskon elämän pahin vihollinen. Ne tiesi heti, mitä Paavali tarkoittaa. Ja sitten kun ajatellaan Paavalia ja näitä kolmea muuta vahvaa miestä, Pietaria, Johannesta ja Jaakobia. Johannes näistä opetuslapsista sai elää vanhuuteen normaalisti. Kuoli siellä 97 tienoilla, kun hän sai hänen elämänsä päättyä. Niin näillä kaikilla kolmella miehellä on sanoma meille tämän päivän länsimaisille uskoville. Me ei ole
ja sen olet itse varmaan huomannut tämän ajan hengen, missä me elämme. Onko ollut 150 ajan 200 vuoden aikana niin pimiä aikaa Euroopassa kuin nyt? Meillä on korkeasti koulutettua väkeä, niin kuin minulle sanoi intialainen lääkäri. Aikanaan oli Karoliinisen sairaalassa jossakin siellä opiskelemassa, sanoi, että he taistelee päästäkseen irti joukasta. Niin teillä se on muka sivistystä. Se oli intialaisen lääkärinsä. Jos ajattelemme meidän tämän päivän asioita, niin tässä johdanto vain ennen kuin menemme itse tuohon Pietarin kirjeeseen. Niin tällä johdannolla haluaa herättää sinua ymmärtämään, että sodomalaiset sai maksaa näistä samoista synneistä, mitä meidän päättäjät ovat tehneet tässä maassa. He ovat joutuneet maksamaan siitä. Tulee päivä, jolloin varmaan tätä kirjaa et enää julkisella paikalla voi käyttää. Vain täällä temppeleissä. Raamattua vastaan ollaan voimakkaasti nousemassa. Ja sen tähden on tosi tärkeää, että niin kuin veljemme sanoi tuossa alussa, että kun lähdemme ajattelemaan vaikka matkalle, niin me valmistumme, me varaudumme kaikkiin mahdollisesti, jopa otamme matkavakuutuksenkin vielä. Sen takia olen kertonut melkein aika usein joka paikassa tämän lähtökohdaksi tapauksen, joka tapahtui Kaliforniassa, Amerikassa. Siinä oli tämmöinen musta palvelija, tunnetulla lehtiparoonilla, joka sitten kuoli, nukkui pois tästä ajasta. Ja hän järjesti hänen asioitaan siinä ja sitten oli ollut tätä suruväkeä aika lailla siellä ja hän piti viimeisen kiitospuheenvuoron siinä sitten ja kertoi kiitossanat siinä, että tulitte tänne ja hän sanoi sitten kuulijoilleen, että hän on hoitanut aina isännän kaikki asiat. Hän on pitänyt huolen, jos hän lähtee matkalle. Hän hommaa viisumit, passit ja kaikki, panee matkaliput ja kaikki kuntoon. Mutta sitten sanoi, mutta kuulijat, tälle matkalle minä en koskaan kuulu hänen valmistuvan. Siksi nyt kuulijani haluan kysyä tässä johdanto-osassa. Ootko sinä todella valmistunut uskovana kohtaamaan Jeesus? Me emme tiedä, meillä ei ole käsissämme aikataulua, koska hän palaa takaisin. Mutta tämän hetken tilanteet maailmassa näyttää siltä, että jotain vakavaa on tapahtumassa. Ja sen takia mä olen juossut näiden asioiden kanssa ympäri Suomia ja vähän Ruotsin puoltakin, missä aikanaan elettiin. Ja halunnut tuoda esille, että mä valmistut tulevaan. Sun on opeteltava uudelleen joka päivä rukoilemaan. Sun on joka päivä luettava Raamattua ja otettava. Otat ensimmäisenä vaikka roomalaiskirjeestä, josta Päivi Räsänen joutuu käräjätupaan. Niin ota siitä se ensimmäinen luku ja lähde lukemaan tutkimaan siitä aina sinne Juudaksen kirjaan saakka. Ilmestyskirja otat sitten tuonempana ja luet sen. Se on joka päivänä. Jos olisit yhtä välinpitämätön jääkaapilla käyntiin, kun olet Raamatun äärellä, niin todennäköisesti olisit kuollut jo nälkään tai olisit ainakin terveyskeskuksen pitkäaikaisella osastolla. Sen tähden huomioi se, sinulla ja minulla ei ole mitään etulyöntiasemaa iäiseen elämään. Meidän on pantava henkemme peliin. Elettävä Jeesuksen. Tämä johdanto on sen tähden, että oppisimme ymmärtämään, että kun Pietari aloitti tämän, sitten tämän kirjeensä, niin hänkin teki tämän erittäin arvokkaasti. Hän aloittaa Pietarin alussa siinä ensimmäinen luku. Hän alkaa, että Pietari, Jeesuksen, Kristuksen apostoli valitulle muukalaisille, jotka asuvat hajallaan Pontossa, Galatiassa, Kappadokiassa, Aasiassa, Bituniassa ja Pereseenä joella. Hän kirjoitti tämän kirjan sen tähden, että ihmiset olivat jo muuttaneet paljon Jerusalemista silloisen Vähä-Aasian alueelle. Efesoon, Smyrnaan, Thessalonikiin, jopa sitten Roomaan ja Kreikkaan. He lähtivät ja monet vaistosivat jo sen kaukaa ja saivat sanomia siitä, mitä tulee tulevaisuudessa tapahtumaan. Meidän päivinä, jossa me elämme tänään, hyvä kuulijani, me elämme tällaisen nautintokulttuurin keskellä, mukavuusalueella, ja meistä suututtaa, jos joku tulee rikkomaan meidän mukavuuden tunteen.
Mutta se tulee tapahtumaan jossain vaiheessa. Tämä löhöily, mitä me näemme tänään hengellisen elämän olevan, jossa väki vähenee koko ajan. Meillä on 5 vuoden päästä jo muutamia rukoushuoneita myynnissä. Meidän nuoriso ei ole koskaan oppinut uhraamaan. Tämä uhraava väki, kun nukkuu pois, niin en tänä päivänä uskaltaisi. Olen 4 rukoushuonehankkeessa ollut mukana seurakuntalaisten kanssa viimeinen Kalajoella, josta varmaan tekin olette aikanaan saanut pienen kirjelmän, jossa saimme velattomana uuden temppelin, ulkopuoliset maksusen. En uskaltaisi tehdä 1 000 000 velkaa. Saatellaan vaikka viimeinen seurakunta, mistä en eläkkeellä, joka oli Kuopio, se tuli maksamalla 18 000 000 se temppeli, euroissa tänä päivänä. Arvokas. Ja ihmiset myivät taidetta, Karjalan piirakoita, sultsinoita ja kalakukkoja torilla aamulla aikaisin, siellä olivat myymässä. Kunnioitan niitä ihmisiä, jotka tekivät sen työn. Kuka teki leikkimökkejä leirikeskuksessa, kuka rakenti venelaitureita, kuka teki jakkaroita ja kuka teki mitäkin, rakennusrahasto hyväksi. Minusta se on ollut aika hienoa. Ja nyt kun me olemme viettämään nämä 3 tunnin verran yhdessä, tänään 2 tuntia, huomenna tunti, mä haluan sun sisäistä ihmistäsi herättää, ilahduttaa, mutta myös kannustaa, että vaat elämäsi Kristukselle. Varo kaikkea, mikä on sinun ennen vienyt. Erään nuori mies kysyy minulta, että kerro hänelle, mistä voidaan nähdä, että minun elämään on tullut pyhitys. Aika iso kysymys. Sanoin, että ei tähän kuule niin kuin lyödä yhtä naulaa, vaan sanotaan, että tähän kun pääset, niin se on tässä. Ei se ihan niin mene, sanoin. Mutta jos haluat todella tietää, etkä suutu, niin voin kertoa sinulle. Sinun hengellisen elämäsi Kristuskeskeisyys näkyy sinun kielen käytössäsi ja mielen hallinnassa. Niin kauan kun pidät suus kiinni, niin meitä aika fiksusta. Mutta kun avaat suus, niin pilaa koko ja melkein perheen maineenkin. Se oli vähän grovisti sanottu, mutta se on pätkä totuutta. Ja sen takia kuulijat, kun tässä yhdessä vietetään näitä asioita, niin mä haluan sun kanssa puhua näistä aika avoimen reilusti, missä me elämme tänään. Meillä ei kaikki helluntaiseurakunnat, eikä baptistit, eikä vapaakirkot, eikä metodistit ole enää Jumalan seurakuntia. Ne on paikallisen yhdistyksen omaisuutta, jossa suvut johtaa niitä toimintoja ja touhuja. Niillä on mitään tekemistä enää Kristuksen kanssa. Heidän myyntiaiheensa on kristillisyys. Todellinen uskonelämä on sisältä syntynyt ihminen, joka elää Kristukselle ja hänen ympärillä alkaa tapahtumaan elämää. Ja sen takia tämä Pietarin tämmöinen pieni lyhyt katsaus tähän johdantoon, niin hän oli aika tämmöinen raju kaveri. Hän ei ollut ihan semmoinen tyypillinen saarnamies, minkä jumalainen sitten aikanaan kutsui Kristuksessa. Hän asui nuoruutensa aikanaan Kapernaumissa ja sitten kun löysi elämäntoverin vaimon itsellään, niin asui sitten aika vahvasti Kapernaumissa sitten asui, mutta syntyjään oli Betsaajasta. Ja hän eli tuollaista voimakasta elämää ja hänen velipoikansa Andreas toi hänet Kristuksen luokse tutustumaan Jeesukseen. Eihän silloin ei ollut mitenkään helppo ajatella, että se on Jumala. Niin kuin tiedät itsekin, että jos sulla on velipuoli ja se on syntynyt vähän hämärissä olosuhteissa, niin kuin siihen aikaan puhuttiin, niin kuin tänäkin päivänä puhuttaisiin, jos Maria sisar eläisi tänään ja me olisimme sitä aikaa ja hän tuleekin täällä kokoukseen ja vatsa pystyssä, niin eihän me usko, että se pyhästä hengestä on. Kyllä siinä on vähintäänkin muuta tarvittu. Ja siinä mielessä meidän pitää olla aika avoimia ajattelemaan asioita ja käyttää mielikuvitustamme. Koska meillä on se vaara, että sinun rajoittuneisuutesi on sinun avautumisesi. Me tarvitaan Kristukselta tätä juuri, minkä aloitin silmävoidetta.
että te näkisitte sielunne silmän. Se on se todellinen ihminen, joka muuttaa sinussa taivaan kotiin. Mutta tämä, mikä, missä sä asut tässä, mitä usein olen käyttänyt samoja sanoja, suvun tuotteessa tätä, niin kuin meillä Laihialla sanottiin, gruppi, eli vartalo. Niin se on sun sukustuote. Ja siinä on kaikki suvun viatkin, että sä on voinut mitään valita niistä. Se on sellainen kuin se on. Jos se on ollut ylpeä suku ollut, niin sä oot ylpeä ihan tyhjästä. Viisas sanoo, vanha kreikkalainen, että se ei sulla ole mitään muuta ylpeyttä kuin raha. Sä oot kylän köyhin mies. Ja sen tähden, jos ajatellaan Pietaria, ja hän tulee Andreeksen johtamana tutustumaan Jeesukseen. Tapaa Jeesuksen. Ja siitä syntyi mielenkiintoinen elämä. Kun ajattelet hänen elämään, mitä Pietari, joka sai nimekseen Keefas. Ja myöhemmin siitä tuli käännös Pietari, eli Kallio. Se ei ollut hänen luonnettaan, vaan tämä kuvaa meille sitä, mitä tässä puhumme, mitä hän itse kirjoittaa oppikirjassaan meille. Niin hän oli hänen luonteensa vastaisia asioita tapahtui hänen kohdallaan. Mitä oikeastaan tapahtui? Sitä me katsotaan yhdessä. Ja se on meille opiksi, sinulle ja minulle. Uskon, että Jumalalla on jotain tekemistä täällä, koska viimeinen viikko on ollut erittäin rankkaa taistelua hengessä. Kun olen tänne valmistunut. Jumalalla on jotain tekemistä vielä täällä Perseenjoella. Hän ei ole päättänyt heittää pyyhettä kehään ja sanoa, että tämä on nyt tässä. Eikä missään muuallakaan. Ja sen tähden, jos ajattelee, että mitä sitten Pietarin elämästä tuli oppia meille, niin tämä johdannon lopuksi lyhyesti. Ensinnäkin hänen oppipakettinsa sisältää seuraavia kohtia, joista osaa yhdessä menemme läpi. Ensinnäkin siinä tulee näkyviin se, että elävä usko ilmenee aina rakkauden palveluna. Siinä ei ole mitään muuta vaihtoehtoa kuin elää Kristus elämää ja se on totuus ja rakkaus rinnakkain. Se tulee aina näkyviin. Toiseksi hän opettaa meille, että uskossa oleminen on aina koettelemuksen kanssa oleva elämä. Se ei ole koskaan mikään semmoinen kuin meille nykyään halpaa armoa ja viihdettä tai markkinoidaan. Tuossa ystävän kanssa jo puhuttiin musiikista, kun aikanaan mainitsin muutamissa yhteyksissä ja haastatteluissakin, että ihmettelen tänä päivänä, että kun kuunnellaan, niin kuin Sibelius Akatemian muusikoista sanotaan, kun hän kuuntelee teille helluntalaisten musiikkia, niin hän häpeää sitä. Ja mitä se on teille aikaisemmin ollut? Ja siitä vastasi, että minä kunnioitan kyllä niitä laulajia, kun ne pystyy laulamaan, vaikka on säveltäkään paljon. Se on aika rohkea teko. Ja sen tähden, jos ajatellaan tätä uskon suhdetta myös sitten kolmantena lähimmäisiin, niin siinä me nähdään tämä, kuinka syvällä me olemme oksastettu Jeesuksen tai ei. Ne on väistämättömiä asioita, jotka tulevat esille. Ja usko ja hyvät työt toisiamme kohtaan kulkevat aina käsi kädessä. Ja sitten viidentenä, josta jo mainitsin, oikea kielen käyttö. Kun Kristus valtaa meidät, niin meidän kielellemme tulee vartija. Sinne päästä suustasi mielipiteitä ihan noin vaan. Silloin kun sä päästät niitä, niin sinä et ole ottanut vastuuta asioissa, sä oot vastuuton. Sillä kielen käyttö on kuin myrkky. Jos se ei ole hallinnassa Kristuksen kanssa, niin se myrkyttää kokonaisia sukuja, jopa seurakuntia. Pitää olla vastuu. Sen Pietari opettaa meille. Ja uskovan ero tästä ajasta ja maailmasta, jossa me elämme, on sitten kuudentena. 17. opettaa meille uskon elämän kärsivällisyys. Jumala ei aina vastaa pikavauhdilla meille. Jos ajattelet, että hän sai, esimerkiksi Abrahamin sai voimakkaita sanomia elämäänsä. Minä teen sinusta ison suun, niin kuin tähtiä taivaan. Ja vielä sanot, saat pojan. Ja sitten oli jo Saara, 90-vuotias hampaaton ihminen, kun alkaa vasta kaikki tapahtumaan.
oli suuri vaara, että siinä olisi ollut lämmin hanska pöytään ja sanonut, tämä riitti, kiitti vaan. Oli hyviä sanomia, mutta ne ei tullut tälle ajalle. Hänen täytyy elää se. Ja aina tulee keskeisenä olemaan tämä 17 uskovan kärsivällisyys. Me tarvitsemme kärsivällisyyttä. Ja usko ja rukous viimeisen asiana. Ei voi elää uskon elämää, vahvaa elämää, jos ei ole ihminen, joka on rukoilija ja raamatun tutkija. Se on harrastessa vain silloin uskallamme siihen saakka. Sen takia tämä johdan on sulle tässä, että kun ajatellaan omaa elämäämme, jonka me olemme saaneet elettäväksi täällä, toiset lähes 100 vuotta, toiset vähemmän, niin me olemme kuitenkin kahdella tavalla, suurin osa on elämän illasena. Aikamme, jossa me elämme, on elämän illassa. Nyt kysytään vartija, mikä hetki yössä? Ja sen takia kysymme, että elämmekö toisen sinetin vai kolmannen sinetin aikaa, mikä on ilmestyskirjan mukaan keskiyön aika? Me elämme suuren pimeyden ajan keskellä. En olisi koskaan voitu uskoa, että 12-13-vuotias lapsi, tyttö, saa poika tulla koulusta kotiin ja sanoa, että mä en ole enää tyttö, mä oon poika. Jos ei nämä herätä meitä hyvät uskovat kristityt, niin sä nukut. Salli mun sanoa sulle, että on aika herätä. Että meidän yhteiskuntamme on romuttumassa, rapautumassa täysin, että siitä ei ole kohta, ei täällä voi selväpäinen ihminen kohta asua. Odotamme Jeesuksen takaisin tuloa. Ja nyt kun ajattelemme Israelin sotaa, josta voi kehittyä todella iso juttu, se näyttää todella pahalta niin kuin Ukraina, on aika valmistua huomista varten. Sen takia Pietari jatkaa tässä muutaman vakavan asian, kun mennään itse nyt tähän ydinkohtaan lyhyesti. Tuo johdannolla halusin johdattaa sinua ajattelemaan se, kun hän sanoo tässä hyvin, sitten aloittaa tämän kirjeensä. Ylistetty olkoon meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala, joka on Jumala ja Isä, joka suuren laupeutensa mukaan on uudesti synnyttänyt meidän elävään toivoon Jeesuksen Kristuksen kuollesta nousemisen kautta. Turmeltumattomaan, saastuttamattomaan, katoamattomaan perintöön, joka on taivaissa säilytettynä teitä varten. Rohkaiseva sana. Se ei ollut mikään helppo työ astua kärsimyshistoriaan. Sen takia veljelle sanoo, että tuota ristiä kun katselee, niin se on terveellisen näköinen, sataikat sitä ei ole millään koristeltu. Se on kärsimyspuu. Se oli verinen pitkään sen jälkeen, kun se sieltä kolosta nostettiin ylös, kun Kristus oli viety siitä. Hänen verensä kautta meidät on lunastettu. Hän ei meitä pelastanut verensä kautta, jolloin hän puhdisti meidän oman tuntomme synnistä ja saastasta ja himoista ja tavoista. Hän ei tehnyt sitä sen takia, että meistä tulisi hellun tai uskonnollisia ihmisiä, jotka sitten puhuvat vain ilosta. Evankeliumin ilo on asia, me sanomme sen innokkaasti. Se ilo, mikä siitä syntyy, on siitä syyttömyyden tunteesta. Siitä syntyy ilo, kun on syytön. Minä olen ollut käräjäoikeudessa monien entisten rikollisten kanssa, muutamia entisten rikollisten kanssa, jotka kuuntelee sitten, kun asia on loppuun käsitelty ja sitten tulee tuomio. Näen heidän kasvoinsa ilmeet, kun he odottaa paljonko tulee. Eräskin odotti siinä aivan kuin harmaana, ihan puri hampaat yhteen ja odotti, mitä hän saa. Ja sitten hän kuulee, ja minä katson häneen siellä, ja hän kuulee 10 vuotta, 8 kuukautta. Ja hän on luhistumisen partaalla siinä. Tiedätkö, sitten kun saa kuulla, että olet armahdettu, niin se on kuule melkein, että lähtee lentoon penkistä siitä. Ja siitä syntyy se ilo. Ei siitä, että meillä on niin hauskaa yhdessä ja me tanssimme ja jammaamme täällä ja heiluttelemme pyheliinoja ja huivia ja lippuja täällä. Siinä on vähän ymmärretty väärin koko se uskon elämän todellinen minä.
tämä on kärsimyksen tie. Jos emme me joutuisi vainoihin, niin me olisimme melkoinen sakki taivaassa, kun tultaan sinne. Me sanottaisiin heti, kuka tuon on tänne käskenyt? Sehän oli eläessäänkö semmoinen tyyppi, että miten tuo on tänne päässyt? Meidän täytyy joutua tilanteeseen, jossa meidät puhdistetaan. Ja sen takia tässähän tuo ensimmäisen luvun kolmannesta aina tänne 12 jakeeseen hän tuo esille teille, jossa hän tuo esille sellaisen, että teidän uskonne kestäväisyys koetuksessa havaittaisiin paljon kallisarvoisemmaksi kuin katoava kulta, joka kuitenkin tulessa koetellaan. Koituisi kiitokseksi, ylistykseksi, kunniaksi Jeesuksen, Kristuksen ilmestyessä. Voimakkaasti sanotaan. Ja heillä, koska he eivät palvelleet itseään, vaan teitä, ilmoitettiin se, mikä nyt on teille julistettu niiden kautta. Nyt hän viittaa tässä 12 jälkeen kohdalla edesmenneiden miesten elämään, että meidän takia he julistivat ja kirjoittivat nämä niin kuin piti tehdä. Että me tämän ajan ihmiset, me olisimme Kristuksen kaltaisuuteen kasvavia ihmisiä. Mutta sitten hän siirtyy Pietari tässä muutamaan ydinkohtaan, jonka mennään yhdessä läpi. Hän yksin selitteisesti ottaa suoraan esille sellaista asiat, joka koskettelee jokaista kuulijaa. Olen tuolla kotona kirjastoni nurkassa, niin asioita mennyt läpi ja välillä itkenyt ja surru elämää ja välillä iloinut siitä, kun hän aloittaa 13 luvun. Hän sanoo siinä, vyöttäkää sen tähden mielenne kupeet, olkaa raitti, pankaa täysi toivonne siihen armoon, joka teille tarjotaan Jeesuksen Kristuksen ilmestyessä. Nyt hän osoittaa vyöttäytymisen. Ja siinä hän ottaa Pietarikin esille vähän roomalaisen sotilaan hienoa pukeutumista. Siinä oli vyö, joka piti olla osittain aseiden kantovyö myös. Ja se oli varusteiden ylläpitävä vyö myös. Nyt hän sillä viittaa tässä lukijalle, eli yksi selitteistä, vyöttäkää mikä itsessänne. Mielen tilanne, ottakaa se Kristuksessa hallintaan. Hän aloittaa suoraan, olkaa ihmiset, jotka vyötätte itsenne. Ja se vyöttäinen merkitsee sitä, että sinun elämäsi, hengellinen elämä, on raitista. Se on puheessa, se on yhteydessä toisiimme. Sä huomioit elämässäsi tuon inhottavan synnin ylpeys. Sä riisuudut pois siitä, koska sä et halua, että Jumala on sinua vastaan. Koska Raamattu sanoo, että Jumala on ylpeitä vastaan. Sä tartut siihen kiinni syvästi elämässä, haluat oman elämäsi saada siihen, että sinä haluat vyöttää sen niin, että se pysyy kunnossa hengellisesti. Ja sitten hän jatkaa 14. jakeessa. Niin kuin kuuliaisten lasten tulee, älkää mukaantuko niiden himojen mukaan, josta te ennen tietämättömyyden aikana elitte. Nyt Pietari ei tässä puhu niin kuin meillä Suomessa on vain 3 tällaista syntiä, juoppous ja väärä rakkaus ja sitten raha. Nyt Pietari tässä alkaa puhumaan, koska hän eli yli 10 000 hengen seurakunnan keskellä Jerusalemissa aikanaan, jossa puhuttiin miehistä ja oli vielä vaimot sen päällä, jossa tuli 3 000 kerralla uskoa. Hän eli hyvin ison toiminnan keskellä ja hän näki nämä seurakunnan suuret kriisit, mitä siinä tuli olemaan. Seurakunta ei koskaan maan päällä tule täysin yksimieliseksi. Me olemme vain yhdestä asiasta 100 varmoja toistemme kanssa. Ja se on se, että me olemme kaikista vähän eri mieltä. Se me olemme niin kuin varmoja siitä. Koska meidän elämämme ei hengessä ole päässyt aina Jeesus meitä vahvistamaan, vaan useimmiten meidän taustamme hallitsee meitä. Ja sen takia meidän on vaikea pyhittyä Kristuksessa, koska taustalla on sellaisia tekijöitä, joista me olemme vähän korkeammalla kuin muut. Sen takia kirjanoppineet, akateemiset aikanaan ja fariseukset eivät voine missään tapauksessa hyväksyä Jeesusta, koska Jeesus ei kunnioittanut heidän tapojaan.
ei edes heidän määräämää sapattitapaa, vaan sanoi heille, että sapatti on ihmistä varten eikä ihminen sapattia varten. Ja siitä lähti melkoiset riidat. Ja nyt hän pyytää tässä 14 jakeessa, niin kuin kuuliaista lasten tulee, älkää mukautuko niiden himojen mukaan, josta te ennen tietämättömyytenne aikana elitte. Jos ajattelee kuuliaista lasta, älä mukaudu niiden menneiden elämän tapojen mukaan, jossa ennen elitte, ennen kuin tulit uskoon. Nyt kun sä tulit uskoon, sinut oksastettiin Jeesukseen Kristukseen. Ja hänestä tulee elämää sinuun. Ja tämä elämä tulee seurakunnan keskellä ja julistetun sanan kautta ja oman Raamatun lukemisen kautta. Sä saat elämää Jeesukselta. Ja nyt kun Jeesus alkaa meitä eteenpäin viemään, niin meidän täytyy nähdä, minkälaiset asiat meitä hallitsi ennen uskoa tuloa. Selvitä itsellesi ne, mitkä hallitsi sinua. Pysähdy miettimään kaikki se, mitkä oli sinun arvosi ennen uskoon tuloa. Onko ne arvot sellaisia arvoja, joita kannattaa nyt uskovana kovin paljon pitää näkyvissä? Ne on selvitettävä itselle, koska nämä ovat ratkaisevia tekijöitä aikanaan, kun tässä taivaaseen astutaan. Siellä ei maallisia asioita enää selitellä eikä puhuta. Ei siellä enää niin kuin kysellä sitten minkälaista meillä oli täällä ja minkälainen oli koulutustaustasi, eikä siellä kysytä sitäkään, että oliko isä ja äitis mitä ja minkälaisia he olivat. He astuivat vain itse vastuuseen kaikessa. Ja sen tälle kuulijani pysänyt miettimään. Sitten hän sanoo 15, vaan sen pyhän mukaan, joka teidän on kutsunut, tulkaa tekin kaikessa vaelluksessanne pyhiksi. Voimakas sana, pyrkikää pyhitykseen. Siis mehän ei koskaan niin kuin voida sanoa, nyt me on pyhitty. Se on koko elämän mittainen prosessi, kuulijani. Hautaan saakka, niin kauan kuin arkun kanssa kiinni menee, niin siihen saakka, kun silmämme olemme sulkeneet, olemme kasvuprosessissa. Hän kasvattaa arvossa meitä. Hän haluaa riisua pois meiltä niitä, just niitä entisiä asioita, joiden mukaan me ennen elimme. Mielipiteesi ovat muokkaantuneet lapsuudesta saakka sen kokemuksien ja teinien kokemuksien ja mieheksi ja naiseksi tullessa kokemukset on muokkaantunut elämäsi. Ja sitten sieltä sä oot rakentanut sitten tiettyjä tukirakenteita elämääsi, mitä sä oot opiskellut, minkä sä oot saanut ammatiksesi. Niin sä oot rakentanut sen varaan sitä elämää ja uskot olevan sen jokin ratkaiseva rakennusaihe. Ja se ei lopulta ole. Me tiedämme jokainen ihminen tänä päivänä seuraavan näkökulman. Me olemme usein, jos ajatellaan meitä, niin eikö ole totta, että me emme pysty olemaan ilossa yhtä mieltä. Niin kuin sanotaan, että iloitkaa yhdessä. Se on aika vaikea iloita. Aina jos toinen tulee kertomaan sinulle ja sä joudut itse taistelemaan taloudessasi ja elämän näissä päivissä, jopa sairauksia ennen muuta. Sä taistelet niiden kanssa. Sitten se tulee onnellisena kertomaan. Kiitän minun kanssa Herraa, sain Amerikasta 10 miljoonan perin. Eikö ole totta, että meet kotia ja lyöt nyrkkiä pöytään, että aina menee väärään pöytään. Minä olisin tarvinnut sen. On vaikea iloita siitä, että kyllä on ihanaa. Ja vielä sitten se tulee kuule hienolla autolla tuohon pihaan ja sä tulet sillä autolla, joka enemmän valuttaa öljyä asfaltille, kun käyttää sisäänsä sitä. Niin se tulee tuohon, eikö tunnu kenkkumaiselta. Mutta tiedätkö mikä meitä yhdistää? Me olemme sukulaisia kaikki siinä hetkessä. Se on suru. Suru tekee meistä sukulaisia. Kaikki hiljennymme siihen. Suru yhdistää meitä. Ja se on israelaisten yksi suuri aarre. Holokaustista lähtien suru on yhdistänyt heidät. He voi riidellä keskenään ja olla ankaria toisille, mutta hetkessä on kavereita ja sotii sitä vastaan, joka heidän kimppuun on käynyt. Surussa on meidän suomalaistenkin voima ollut. Ja sen takia me emme ole tivolikansaa.
tämän päivän ihmiset ovat enemmän tivolleen ja silkuksiin menevään. Ja niin kuin se pikku poika, kun äiti tuli laitokselta vauvan kanssa ja vauva oli ranteessa, se niin kuin tiedätte semmoinen, niin se sanoi pahan sanan se poika, vähän vajaa, noin 5-vuotias poika, että ilkeän sanan sanoi, voi, nyt se on ollut jo särkän lievis. Sanoi siihen vain pahan sanan ensin. Ja meidän elämämme on kevyempi. Ja sen vuoksi tässä hän haluaa meitä herättää, pyrkikää pyhitykseen. Pyhitys merkitsee sitä, että sinä olet selkeästi tietoinen, minkälainen sun kielen käyttö on. Minkälainen sun mielenhallintasi on. Mielenhallintasi nousee luonteestasi. Sellainen on luonteesi, kun on mielenhallinta. Ja eikä siinä auta aina sanoa, että kun mä oon tällainen. On tehtävä parannus. On annettava Jumalalle oikeus muuttaa sinua. Jos sä oot kotona semmoinen konekivääri, että koven avaa puoliso, niin heti alkaa tärähtelemään, melkein niin kuin hylsyä tippus lattialle. Sun täytyy tehdä parannus. Et sinä voi olla mikään päällikkö missään, vain itsesi kanssa. Se on aina, se lähtee siitä. Sellainen kuin perhe täällä Peräsenyöllä, sellainen on seurakunta. Ei se, että tulemme ovesta sisään tänne ja sanomme rauhaa. Hengellinen ihminen kuulee sen heti enemmän, että se kuulostaa räyhää. Nämä on rankkoja sanoja, mutta mä haluan herättää, että sä valmistut tulevia päiviä varten. Ei meillä ole mitään ohjekirjaa kädessä, hyvä kuulijani, jolla voitaisiin sanoa, kuinka meillä tulevaisuudessa käy. Jos Jumala ei tee jotain suomalaisten kohdalla, sen on pakko pyytää Sodomalta ja Gomorralta anteeksi. He tekivät samat virheet. Sen takia haluan herättää sua ajattelemaan. Sitten hän sanoo voimakkaasti meille lisää tässä, ennen kuin kohta tämän osion päätän, niin hän sanoo täällä sitten, 18 jakeessa. Tietän, että olen millään katovaisella, ette hopealla eikä kullalla lunastettu turhasta isiltä peritystä vaelluksestanne. Jos tarkkaamme tällaista arvoa, mitä nämä tässä sanotut asiat, ei millään kullalla eikä hopealla eikä millään muulla, ei ole teitä päästetty tästä turhasta elämästä, perityistä vaelluksesta, mikä olemme saaneet sitten kotimme ja kotia lähtemisen jälkeen ja elämässämme kaiken opiskelun ja muun jälkeen. Me joudumme pysähtymään siihen, että meidän on valmistuttava kuolemaan. Meidän on hyväksyttävä elämän päätös. Meidän on nähtävä, että meidän elämällä on ja määrätyt päivät ja ne luvut. Ja me emme voi ajatella aina, että me olemme täällä aina. Toisaalta meidän on nähtävä, että ajan meno, mikä on milloinkin vallalla ollut läpi historia, niin me tiedämme, että noin 100 vuoden, 120 vuoden välein nousee nuoriso ylös ja väittää, että he ovat nykyaikaisia. Ja kaikki muut on vanhanaikaisia. Olen sanonut, että jos sillä väität, että sulla on kännykkä taskussa ja läppäri ja joku iPadi, että nyt ollaan niin kuin nykyaikaisia, niin se on pahoin erehtynyt. Se on vanhanaikainen, jos sitten sitä nyt on taivaassa. Ja sen tähden se täytyy oppia ymmärtämään, että noin tuon 100-120 vuoden välein nousee sukupolvi, joka aina on väittänyt viimeisen 2000 vuoden aikana olevansa jotain erilaista. Se tapahtui jo Salomon ajalla. Kun Salomon jälkeen tuli Rehoboam kuninkaaksi, niin hän mieluummin kuunteli nuorisoa kuin vanhoja kokeneita. Ja tuhosi valtakuntansa. Se jakautui. Ja sen takia meidän on opittava nyt näkemään, että me tarvitsemme erityisesti Kristuksen viisautta. Jos yliopistot, kaikki kunnia heille heidän työstään, mutta jos olisivat niin hyviä kuin heistä puhutaan. Koska meillä melkein uutisissakin joka toinen sana on koulutettu. Jos ne olisi todella niin viisaita, niin eihän me tällaisessa metsässä asuisikaan kuin tänä päin ollaan. Aivan käsittämättöntä sekoilua. Ja sen tähden meidät on ostettu, jos pysähdymme ajattelemaan tätä luettua jaetta,
millään katovaisella. Ja sitten tuodaan esille näitä arvoja tästä peritystä vaelluksesta. Jos tätä rupeamme kuulijani miettimään, tämä peritty vaellus, niin onko se aina ollut viisaan näköistä, josta me olemme aikanaan saaneet uskoon tulla? Voisitko ajatella, että se pyhyys, joka tehtiin tuossa ristin puolella, on itsessään niin korkeatasoinen asia, että mikään ajallinen arvo ei voi koskaan nousta ristiinnaulitun rinnalle. Se on korkeasti pyhä. Ja sen tähden pyydän sinua ajattelemaan tässä näitä jakeita, mitä ollaan menty, kun meidät on nostettu Kristuksen kalliilla verellä ja liitetty taivaallisiin, oksastettu Jeesukseen. Ja nyt hän sanoo täällä aivan loppuossa sitten tätä ensimmäistä lukua. Te, jotka olette uudesti syntyneet, ette katoavasta, vaan katoamattomasta siemenestä Jumalan elävän ja pysyvän sanan kautta. Sillä kaikki liha on kuin ruoho. Ja kaikki kauneus on kuin ruohon kukkanen. Ruoho kuivuu, kukkanen varisee, mutta Herran sana pysyy iankaikkisesti. Ja tämä on se sana, joka on teille ilosanomana julistettu. Ja kun me ajattelemme tätä kuultua sanaa, niin hän pyytää 22. jakeessa tämän ensimmäisen ydinkohdan loppuosa. Puhdistakaa sielunne totuuden kuuliaisuudessa, vilpittömään veljen rakkauteen ja rakastakaa toisianne hartaasti puhtaasta sydämestä. Sä voidaan myös käyttää sanaa hyväksykää toisenne. Jos sä pysähdyt kuulijani miettimään oikein tätä uskonelämän ydinkohtaa, jota hän tässä pyytää, hän ei sano tässä rukoilkaa. Rukoilkaa ja paastotkaa sielunne totuuden ja kuuliaisuudessa vilpittömään veljen rakkauteen. Vaan hän pyytää ottamaan sinun ja minun ensiaskel. Hän ei tarkoita tässä kuulijani sitä, että sinulta löytyisi se voima. Kyllä se tietää, että ei sinulla ja minulla ole sitä voimaa, jolla mä voin astua ja taas olla vahva. Vaan hän pyytää tekemään aloite. Ja kun teet aloitteen, niin Jumalan voima tulee siihen. Selvitä itsesi kanssa, ketä vastaan sinä olet. Tästä Jumalan henki on tämän neljän viikon aikana, kun tänne olen rukouksiin valmis, on niin puhunut, että on henkilöt, joilla on anteeksi antamatonta sydämellään ja ovat jatkuvasti toista vastaan. Näin ei voi olla. Sen takia siskoni ja veljeni. Yksikään ihminen eikä yksikään suku voi hallita hengen elämässä millään lailla. Se on Kristus, joka täällä määrää. Ja silloin kun arvolahja toimii seurakunnan keskellä, ne ovat seurakunnan työkalut, joilla me kasvetaan ja meitä johdetaan. Tarvitsemme seurakunnan keskellä seurakunnalle opettaja. Tarvitsemme johtaja. Tarvitsemme evankelistoja, että kastealtaan pysyy käytössä. Tarvitsemme nähdä, että me elämme Raamatusta, emmekä musiikista. Se on tärkeä, mutta vaan asia vai vaunut oikein päin. Se on tosi tärkeä. Ja sen tähden, että sinun on opittava ymmärtämään, että sinulla ei ole vähäistäkään tuomiovaltaa. Josta veljelläni sanoin tuolla päivällä, että se kääntyy kreikan kielestä myös samalla tavalla, että älkää rannaisko toisianne, ettei teitä rannaista. Sen takia tähän Pietari meitä johtaa, että me kasvaisimme Kristuksen tuntemisessa. Eikä se auta mitään, että me lähdemme tuosta ovesta ulos ja paiskaamme oven kiinni tai karmit notkuu. Sinne jäätte puhumaan asioista. Ei kuulijani, sinut ottaa Jumalan pyhä henki kiinni ja pysäyttää sinut. Hänellä on tarpeeksi voimaa pysäyttää sun elämä juuri sellaiseen hetkeen, jolloin sinä luulit kaiken olevan hyvin. Hänellä on voima siihen. Nyt on aika herätä. Nyt on aika pysähtyä. Elämme ajassa, josta profetoitiin 50-60-luvulla. Ja silloin pidettiin vähän, että profeetalla on mennyt hermot.
sen takia hän profetoi outoja asioita. Tämän olen nyt sinulle ensimmäisen osion aikana Pietarissa tuonut, ja sitten seuraavan tunnin aikana jatkamme toisesta luvusta. Ja huomenna sitten mennään eteenpäin siitä ja pysähdytään sitten Pietaria vielä tutkimaan. Ja toivon ja rukoilen, että sinä saisit Herran kanssa kasvaa sellaiseen sisäiseen elämään, turvallisuuteen, levollisuuteen, vaikka aikaa kohtaa minkälaiset myrskyt tahansa. Sä tulet selviämään. Jumala ei jätä meitä yksin. Hän ei pidä juhlaa vain tuolla ihanassa kirkkaudessa Kristuksen kanssa, vaan hän on valmistunut jo nyt hakemaan meille kotiin. Se päivä on lähellä. Aamen. Amen. Jeesus nyt sanoi sen, minkä se olen sydämelle saanut. Ja autan niin, että me tästä voisimme yhdessä rikastua hengellisessä elämässä ja kasvaa terveeseen hengelliseen aikuisuuteen. Sellaisiksi miehiksi ja naisiksi, joiden elämässä Kristus näkyy, tuntuu ja kuuluu. Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen.